Täältä vähän boksailemme päästä energiaa ja pitää hauska päivä. Sun takia me missattiin toi metro. Ei, kuvaa tota metroa, tiedätkö? Ei, mennä tohon metroon, kun kuvataan semmonen hieno klippi. Päästä tähän mukaan. Tää oli hieno päivä ja kaikki kiitokset, mutta joo, et mä vaan halusin sanoa, että oli mulla oikeesti tosi hyvä kokemus, että sain purkattu mun energiaa ja kun mä tulin tähän, mulla oli vähän ajatuksia kaikki, mutta nyt tuntuu vaan vapaalta, kun päästi niitä kaikki, tiedätkö, vihaa kaikkea, että nyt voin vaan lähteä kotiin sitten, kun ollaan tätä saatu paketti ja pitää vaan kiittää muutta sen, että otti mut tähän mukaan ja Grand Vision hänellä on sitä niinku tietysti näkökulmaa. Älkää aukuko päät tälle. Tää äijä. Nopeet kädet. Pa. Oo kova. Tää harjoitella lisää. Thumbs up, subscribe. Nähä. 25. päivä. Muista sä pelata? Jos sä oot nähä mua, sä tiedät miksi. Mä oon velkaa tolle äijälle, se on hieroja. Mä oon pöllinyt muttakin kamera. Nyt on mun. Mä oikeesti tarvii hieroja.
kaikki paikat on jumissa, te jätket. Toi äijä on tosi hyvä. Vallaan mä tuun, mä soitan hänelle. Kysy häneltä, onko mahdollista, missä hänellä on niinku... Tos liikuntamyllyn alhaalla. Okei. Okay. Sen nimi on Hieronta-ahma. Okei, okay, yes. Hieronta-ahma, sponsoroinu. Yes. Laksa yes. Mulle bro, mun ei tarvi enää maksaa sun velkoihin. Hyvä. Hyvä yhteistyö, joo mennä. Totta kai. Tosi hyvät fiilikset, mä oon innoissa ja ottaa uusikseni ja tulevaisuudessa vielä vähän ehkä ammattilaiseksi. Ei voi ikinä tietää mihin elämän vie. Nyt kun on polvi huonossa kunnossa, niin ei ole toki syytä käyttää. Tuleva. Niin kuin olla käyttämättä käsiä, tiedätkö? Tuleva Muhammad Ali. Fiilikset treenistä. Tänään oli oikeesti tosi hyvä päivä, vaikka sä sait mua taputettua. Äijä sai pahasti. Jengi vaan huutelee täällä, kun me tehdään video. Mutta anyway. No siis, tiiätsä, se on vaan tällaista. Välillä sä hävit, välillä sä voitat. Se oli kyllä siisti se, minkä sä sait. Joo, se vika juttu oli kyllä kova. Yeah! Mua kyllä ärsytti tosi paljon, kun Zuber heitteli vaan mua siellä. Myönnä, että mä yleensä heitän sua noissa jutuissa. Mut sä oot kehittynyt tosi paljon. Mä en oo ite käynyt niinku treeneissä. Pitäis ehkä mennä treeneihin. Super päivä. Shout out to Sakke. Kiitti tästä päivästä. My man! Kato kuka tässä. Päivä paketissa. Yo, it's your homeboy, muttakin Khan tässä. Äijät, muijat, ihmiset, kissat, miten te haluatte tunnistautua. Seuratkaa tätä kanavaa. You know, if you like this stuff, then just do it. It's not hard. I'm gonna show you how. Also, haluan kiittää Zubairi ja Sakke, että ne on ollut mukana tässä vlogissa. Ja tietysti Kimi. Ilman Kimi mulla ei olisi mitään musaa. So, I really owe you, man. If there's anything I can do for you, let me know. Aye, stay blessed.